Tässä taustalla näkyvä allas on jälleen yksi hyvä esimerkki Kymenlaakson pelastuslaitoksen ja XAMKin välisestä yhteistyöstä, jota on jatkunut jo 15-16 vuoden ajan. Me ollaan yhdessä oltu monissa projekteissa mukana ja XAMKilla on valtava tietotaitomäärä, datamäärä öljyntorjuntaan liittyvissä asioissa. Ja se on varmaan sellainen pankki, jota kaikki Suomen pelastuslaitokset hyödyntävät eri projektien myötä.